Mikkelä-Kinttunen, Elmeri Purmonen, liityit Sotkamon Jymyyn 2 vuoden sopimuksella. Mitä ajatuksia se tuo nyt mieleen? No kyllähän se innostusta tuo päällimmäisenä mieleen, että mukavaa lähteä vähän uuteen koitokseen ja uusiin maisemiin, että todella odottavalla fiiliksellä on liikenteessä. Ollaan täällä itse asiassa Hiiden portissa ja mainitsit uudet maisemat. Miltä nämä maisemat täällä näyttää? No kyllä nämä ensisilmäyksillä ihan siistiltä vaikuttaa, että vähän turhan pitkä kävelymatka tänne oli, mutta se sallittakoon tämän kerran. No, otetaan kiinni heti pesäpalloon, se on varmasti tuiki tärkeä laji sinulle, niin minkälainen merkitys sillä on sinulle ja sinun elämä? No, kyllähän se pesis on ollut pitkään meikällä matkassa mukana, että oikeastaan siitä asti, kun muisto on alkanut muodostumaan, niin jollain tavalla on pesis ollut, että joko kentän laijalla ja sitten tosi pienestä pitäisi ihan siellä kentälläkin, että liittyy kyllä arkeen tosi vahvasti ja tosi pitkään jo liittynyt. Otetaan kiinni vähän näihin lajitaitoihin. Kaikki tiedetään kuitenkin se, että jalkanopeutta löytyy ja mitä nyt nopeasti pesiksen maailmaa tuossa tarkasteltiin, niin tuotuja on enemmän kuin pelattuja matseja superpesiksessä, mutta kerro vähän tarkemmin, otetaan ensimmäisenä sisäpeli näkökulma, niin minkälainen pelimies on? No, etenemishalunen ainakin, että kyllä sillä pesävälillä tykkää juoksennella ja kentälle haluaa aina mennä, että tuodun juoksu haussa aina sinne kentälle mennä. No entäs sitten, käännetään vähän räpylä hommiin, niin ulkopelissä minkälainen kaveri? No sielläkin tykkään noita jalkoja käyttää kyllä hyödyksi, että pallolle aina on kova halu mennä ja oma rooli on ollut tähän asti semmoinen, että sinne on aina saanut juoksennellakin sinne pallolle. Että yleensä pallo ei ole tullut meikälle, vaan on itse pitänyt pallon luokse. No sitten ehkä muulla tavalla joukkueen keskuudessa minkälainen velikulta olet? No aikamoinen viipertään välillä, että tahtoo, että saatan tehdä asiaa jos toista yhtä aikaakin välillä, mutta sanotaan, että vähän levottoman puolueenkin ehkä jopa välillä, mutta hyvällä tavalla. No sitten vähän pesiksen ulkopuolelle, niin mitä tykkäät touhuta pesäpallon ulkopuolella ja mistä sinun elämäkin osittain sitten koostuu? No kaikkea urheilu tykkää seurata ja pelailla. Kaikki pallopelit on lähellä sydäntä ja sitten muuten arkeen kuuluu tuo koulun käyminen, että matikan opettajaksi opiskelen tällä hetkellä. No nyt sinulla on 2 vuoden sopimus tänne Kainuuseen, niin mitä odotuksia sinulla on näin etukäteen ihan ehkä Jymystä, Sotkamosta, joukkueesta? No kyllähän sen kaikki tietää, että miten paljon täällä on menestetty ja sitä odotan itsekin ja uskon siihen, että tällä joukkueella pystytään menestymään seuraavana 2 vuonna erittäin hyvin ja innolla odotan. No niin, innolla eteenpäin, kiitoksia. Kiitos.